Okei, joo, mä uploadaan. Noniin, mä vedän Sonic Wave, koska sä haluut, että mä uploadaan. Ja mä en rage. Mulla ei oo häkkejä, by the way. Älä katso sitä Tiny ja verifiedia. En mä oo verifiedia, se on vaan, you know, lag. Okei, suvatkaan nähdä cool dudeille. Mun kone on rikki, by the way. Pitu, en oo no hack. Ei oo häkkejä. Ei oo häkkejä. By the way. Oh shit. Ei oo oh fuck that. Aika meni paskaksi. Oh shit. Oh. Fuck. Mulla ei oo häkkejä kaikki. Fuck, mitä mä otan. Tää peli on rikki. Tää peli niinku... Fuck, siinä lukee. 0% practice mode. Ei. Fuck. Oh shit. Mä oon practissannu 100%. Siinä ei vaan lue. Koska tää kännykkä on full of shit. Sun TV glitchaa tai sun kännykkä. Kato, mä en osu mihinkään. Mä en osu. Ei mulla häkkiä, kato. Mulla ei oo häkkejä. Sun TV on vaan rikki. Shit! Vittu! Mulla ei oo häkkejä. Mulla. Se Sans-videoskaan ei ollu häkkejä. Häkkikö sen? Oh shit! He was not blind. Mitä se silmäkin on? Ei se... Joo, sä oot sokea ja korjaa se... Joo, mitä sä katot? Aijaa, se... Tiedätkö, kun silmät ei toimi? Mitä silmitä täällä? Mä ei oo häkkiä. Minne vittu mun aikaan meni? Okei. Ei oo hacks, ei oo hacks, ei oo. Mulla ei oo hackia kaikki. Teidän silmät on vaan sokea tai et korjattua ton silmät. Näetkö, mulla ei oo hackia. Mulla ei oo varmaankaan hackia, tässä on puolet, koska sä oot... Te ootte sokeita. Oh my god! Oh my god! Mä vedin Sonic Wave! Uhuu! Mun kesti miljoonaa fans! Uhuu! Haistakaa paska!